julkaistu 16.3.17.18 Pasensgrenin asemalla 15. syyskuuta lauennut pommi ei räjähtänyt kunnolla, mutta sen nostattamat liekit ja paniikista aiheutunut rynnäkkö johtivat 30 ihmisen loukkaantumiseen. Britanniassa oikeus on tuominnut 18-vuotiaan irakilaismiehen syylliseksi lontoolaisessa junassa viime syyskuussa tehtyyn pommi-iskuun. Ahmed Hassania, 18, syytettiin 30 ihmisen murhayrityksestä. Reutersin mukaan hän tulee saamaan varsinaisen tuomionsa myöhemmin. Kotitekoinen pommi laukesi junassa Pasensgrenin asemalla, mutta ei kuitenkaan räjähtänyt täysin. Pommin sytyttämät liekit ja räjähdyksen synnyttämä rynnäkkö aiheuttivat vammoja 30 junan matkustajalle. Oli vain tuurista kiinni, että räjähde ei toiminut niin kuin hän oli suunnittellut, se olisi voinut helposti johtaa viattomien ihmisten kuolemiin, syyttäjä Sue Hemming sanoi Reutersin mukaan. Oikeuden mukaan Hassan oli puhunut ennen tekoaan olevansa velvollinen vihaamaan Britanniaa, koska hänen vanhempansa olivat kuolleet Irakissa. Turvapaikanhakijana vuonna 2015 Britanniaan tullut mies oli iskun tapahtuma-aikaan mukana Britannian radikaalisaation vastaisessa ohjelmassa, hän oli hyvin ovela ja kavala. Hassan oli sitoutunut ohjelmaan, mutta kavalan luonteensa vuoksi hän oli hyvin salaperäinen sen suhteen, mitä hän oli tekemässä tai suunnittelemassa, eikä kukaan tiennyt tosiasiassa hänen juonestaan, sanoi Lontoon poliisin terrorismin vastaisen yksikön komentaja Dean Howdon BBC:n televisiohaastattelussa. Mainosteksti jatkuu alla, mainos päättyy iskun tapahtumapäivänä 15. syyskuuta, Hassan oli lähtenyt Sunburyonthamesissa sijaitsevasta sijaiskodistaan ennen kuin nousi junaan Wimbledonin asemalla. Ennen metroon menoa mies oli virittänyt aseman käymälässä voimakasta tatöpräjähdettä sisältäneen pomminsa ajastimen. Hassan jäi junasta ennen Pasensgrenin asemaa ämpäriin pakatun ja 2 kilon edestä teräviä metallikappaleita sisältäneen pommin hän jätti junavaunuun, jossa oli 93 matkustajaa. Matkustajien mukaan ensin kuului kova pamaus ja sitten leimahtivat liekit. Hassan pidätettiin maan etelärannikolla sijaitsevassa Doverin satamassa seuraavana päivänä. Britanniaan saapuessaan vuonna 2015 Hassan oli kertonut viranomaisille joutuneensa Irakissa pakotetuksi terroristijärjestö ISISin riveihin. Hassanin mukaan ISIS oli uhannut tappaa hänen perheensä ja antanut hänelle sotilaskoulutusta. Brittiviranomaisten mukaan todisteita ISISin osallisuudesta pommi-iskuun ei ole löytynyt, vaikkakin järjestö ilmoitti olleensa iskun takana. Poliisin ja syyttäjän mukaan Hassanin motiivi jäi epäselväksi. Oikeudessa todistaneiden opettajan ja nuorisotyöntekijän mukaan Hassan oli vaikuttanut ennen tekoaan hämmentyneeltä ja vihaiselta, ja hänen kerrottiin uskoneen, että hänen isänsä oli kuollut Yhdysvaltain ilmaiskussa. Hassan myönsi valmistaneensa pommin, mutta väitti, ettei koskaan tarkoittanut surmata ketään, hänen mukaansa kyse oli huomion hakemisesta. Mies kertoi myös viehättyneensä ajatuksesta olla poliisin ja Interpolin ympäri Eurooppaa jahtaama rikollinen. Anna Nuutinen, luitko jo nämä ISN etusivulla?